Mä oon nuorin Cage Warriors siis. Officially. Mä oon officially niin kuin niinku, niinku worldwide nuorin. Worldwide nuorin. Aha. 90-vuotias. jos joku tietää nuoremman, niin tuokaa se esiin. Hyvät ystävät, tänään meillä on vieraana ensimmäinen Khan Visionin vapaaottelija vieras. Tää on tosi mielenkiintoinen. Ja tässä seuraavassa vierassa on paljon potentiaalia. Hei, kuka ikinä tietää, ehkä Suomen seuraava champion, UFC-champion toivottavasti. Mut jääkää ihmeessä tutustua vieraan kuuntelemalla tätä podcastia. Mä itse asiassa unohdin tehdä ton. Yes, tänään meillä on vihdoin viimeksi Shaban täällä. Omran Shaban. What's up, man? How you doing? Kaikki hyvin. Alhamdulillah, kaikki hyvin. Mutta ekaks pitää sanoa, onneksi olkoon kiitos. Sun voitosta. Kiitos. Mä itse nähnyt siitä, tai päässyt kattoo. Cage Warrior on yksi niistä organisaatioista, joka pitää niitä vapaaottelutapahtumia. Kerro vähän, miten se matsi meni, kun mä en itse päässyt näkemään. Mä näin vähän snippettejä siellä ja täällä. Se matsi oli... Mulla oli matchup, lyhempi kaveri, iso. Me tiedettiin, että se on hyvä lyömään. Ja se lyö yksittäisiä painavia lyöntejä paljon. Mm. Ja siellä oli just se, että kun se on niin iso, niin fyysinen, niin se alkaa kaasuttaa nopeasti. Mm. Ja me otetaan aika erä, iisisti. Me tanssitaan häkis. Me otetaan yksittäisiä shotteja, annetaan sen tulla sen energian. Sitten me aletaan avaa oma peli kakkoskolmannes edes. Mut periaatteessa eka erä alkoi. Mä otin sen haltuun sen häkin. Sitten mä aloin prässää ja lyömään. Ja sitten periaatteessa siitä alkoi lähteä se, että ekasta erästä mä aloin dominoimaan sitä. Se oli niinku pystyottelu koko sen matsin. Kolmas erä sitten se yritti viemään mut mattoa, sit mä reversasin, mä pääsin päälle. Ja sit se loppu. Olisko ollut... No, se huomaa heti matsissa, että ne kolme erää oli ihan mun lihaa selkeästi. Joo. Mut se oli niinku kolme femmaa, 3-5 minuutin erää, ja kyllä se huomasi, kelle se meni. Mut se oli hyvä aikaa, hyvä vastustaja vastaan. Et siellä ei ollut mikään huono vastustaja. Et siinä luki ensinnäkin, että mulla ei ollut yhtään ammattilaismatsia, mun amatööritaustani, niin sitten mulle pistää kaveri, kello oli 4-1 rekordi. Se on oikea rekordi 4-1 ammattilaisissa. Mut eli 4 voittoa ja 1 häviö. Yksi häviö. Joo, ja sitten se oli aika kokenut. Sitten ihmiset olikin, kun se oli niinku 10 päivän tuurausajalla, mä menin sinne. Ottaa painoa ja valmistautuu. Siis mitä sä tarkoitat tuuraasajalla? Tarkoittaako sitä, että... Mä sain tietää 10 päivää ennen matsia, että et pääset sä niinku matsiin vai et? Joo. Okei. Okay, 10 päivää ennen mun tuli mun se, että olisi tämmönen. Sitten me päätettiin coachien kanssa, että joo, me mennään tietysti tänne ja tänne. Me tiedettiin, että se on hyvä vastustaja, se on kokenut. Sillä on hyvin voittoja alla. Se on ollut Cage Warriors aiemmin ja on ollut muissa organisaatioissa. Ja sanotaan näin, että mä uskon itteeni. Mä aina teen sitä, koska jos mä en usko itteeni, niin mä en tekisi tätä lajia. Joo, joo. Toinen juttu, me oltiin silleen, että jos tästä irtoaa voitto, mun valmiita oli, että mä uskon sun tyyliin, että se mätsää tohon. Ja tietysti pitää olla varma, koska silloin se one punch KO, mikä on tosi vaarallinen tässä lajissa, niin pienet hanskat, että kaikkea voi sattua. Me uskottiin siihen, että me menee kaikki hyvin, tiedät sä. Sitten me mentiin, just me otettiin voitto, ja se vaan näytti hyvältä, koska yleensä mulla olisi voinut pistää joku kaveri, kello olisi enemmän häviöitä kuin voittoi. Tai sitten 0-0-0 rekordi, mikä on mulle paljon helpompaa. Mutta me mentiin isolla panoksella, paid off, so everything's good. Hey, congratulations. Sun tota, mitä sitä kutsutaan? Stage name. Onko se stage name? Ja, on Lebanese Gorilla. Lebanese, jep. Ja jep. Tota, kerro vähän, mikä tuo tarina tuon takana. Toi on. Mä, kato, mä en älynyt sitä heti, mutta sit kun mä näen niinku livenä, kun monesti jos sä näet IG-sä tälleen, sä et hahmota kuinka iso oikeesti niinku jätkä ton. Sit kun mä silleen, avasin oven, mä silleen, okei, okay, I get it. Miksi ne kutsuu sen Lebanese Gorillax? So, se nimi, mulla oliks Broidi, mä oltiin Broidin kanssa. Sit mulla oli aina niinku gorilla, mä niinku way back 2015, että sä käytin aina sitten gorilla ja moi kaikissa mun Instagramissa, ne näkyy vieläkin. Harambe. Sitten tuli päivä, että Broidi heitti, että Lebanese Gorilla, että se olisi vitsi kova. Sitten mä olin silleen, että se nappasi vaan jotenkin niin hyvin Lebanese Gorilla. Sitten mä aloin käyttää sitä siitä asti. Sitten moni alkoi pistää
gorilla, gorilla, gorilla. Koska nyt, jos sä katsot vapauttelun IGs, niin kaikki hyvää kaikille, mutta kaikilla on se gorilla emoji. Muistan, mä aloitin silloin ihan nuoren, mä käytin sitä. Mä dikkaan siitä, tiedätkö, koska mulla oli aina matseista kuvia, kun mä näytin ihan gorillaa. Joo, kun mä tykkään tehdä sitä, että mä oon niinku ihan kyykys. Sitten mä oon niin sulla pitkä traajat, tiedätkö. Ja sit aina kun tuli kuva, niin kaikki oli mulle vittu sanonut gorillaa. Silleen, ei, toi tulee tohon. Sitten Pride heti toi Libanis, sit se vaan tuli Libanis gorilla. Sitten se alkoi siitä. Tämä on hyvä. Mä katson sellaista YouTube-kanavaa kuin MMA on Point. Sä oot varmaan nähnyt jotain. Ne tekee sellaisia lyhyt dokkareita. Että okay, olla, jostain tietyssä aiheessa, että nämä on pahimmat trash talkkaajat, nämä on pahimmat tällaiset submission, jotain tällaisia juttuja. Niin tota, siinä oli yksi jakso noista nicknameista. Ja jotenkin silleen, toi on hyvä, toi toimii. Tuossa on jotain, okay, make sense, sä oot Lebanese ja sit gorilla, okay, that's cool. Mut sit jotkut joillain on ihan outo juttu ja sit no, saa silleen, niin, että mitä sä oot syönyt, kun sä oot keksinyt tämän nimen. Joo, mitä, yksi oli joku Cheesecake Assassin, se oli niinku oudoin nimi, mitä mä niinku olin kuullut. Siis jopa Suomessakin on. Niinku... Haluatko sä droppaa jotain neimeä? It's all about love. It's all about love, mut sä näet jokaisella on story sen takana. Jos tuntuu, jos tiedät tässä story, niin make sense. Yeah. Mut nyt kun sä vaan kuulet sen Cheesecake Assassin, niin sä oot silleen, mitä sä oot ajatellut? Olit se niinku kunnos, kun sä valitsit? Siinä on varmasti joku hyvä story. Joo, tämän. Ehkä se vaan tykkäs juustokakusta. Niin se voi olla niin simple as that. Hei, kerro vähän sun taustoi, että miten tämä this journey, tämä matka, miten sä päädyit tähän? Oot sä harrastanut kamppailulajeja nuorempana, tai milloin sä aloitit kamppailulajeja, tai niin edelleen? Milloin sä muistat, että sä olit haaveillut, tai niin kuin, aloitit tämän matkan sitä suuntaan? Mä olin... Kaikki on sanonut mulle aina, koska aina kun sä menet vapariin, niin jokaisella on joku tausta. Kickboxing, potkunyrkkeily, nyrkkeily, jiu-jitsu. Mutta mä olin just se, kelle ei ollut mitään taustaa. Okay. Mä en ollut urheilullinen. Mä aloitin 8-vuotiaan koriksen. Mä vedin sitä 3 kuukautta. Sitten mä lopetin sen. Mä olin sille, että oli liian rankka. Okei. Okay. Mä olin, mä en jaksa. Emme me ei ole tarpeeksi rankkaa, mutta sitten joku koris on, niin okei. Tuo on se hauska, että mä olin tuolla liian rankkaa, tuolla liian fyysistä, mä lopetan. Mä lopetin, sitten mä vaan istuin himas. Ja mä en tehnyt mitään. Mä olin himas, mä pelasin. Mä kävin kouluun, mä tulin himaan, mä pelasin, söin, chillasin vaan. Sitten yhdessä päivässä minä ja Brody aina painittiin pienen. Sitten kun me painittiin, se oli tietysti aina iso prestia, että se hakkaa sut aina. Sitten me painittiin, sit se oli, että mulla on että me aloittaa painia näin ja näin ja näin. Sitten mä olin sille, että katsotaan joskus näin. Sitten siinä meni vuosi, sitten mä otin mut sille, että joo, Omra haluaa aloittaa painia näin ja näin. Sitten mut se oli sille, että Omra, sä et aloita. Se oli mulle tälle heti. Että katso noita huippuja, nyrkkilöitä tälle, ne ei edes osaa puhua enää. Mä olin sille, äiti, ei kaikki ole samanlaisia. Sitten Broidi puhui sen kanssa, sitten ei tullut mitään. Se oli, ei, sä et mene tänne. Sitten oli yksi Myllypuros. Oli yksi venäläinen äijä, treenasi Sampo Kombatiin. Ja sitten mentiin Broidin kanssa sinne. Perjantai-päivä se alkoi 5:00. Mä en tiedä, pitääkö ne vieläkin. Mä olin 14-vuotias. Menin kerran. Mä olin treenit. Mä olin ihan kauhean, mä en osannut mitään. Mä en osannut kuperkeikkaa. Sitten mä menin, sitten mä treenasin siellä. Mutta mä olin aina semmonen... kun kesti vähän kipua. Jopa sinne. Vähän niin kuin nautti siitä. Joo, ja sitten mä olin silleen, että jos pistät mun tukkoa, mä taistin loppuun asti. Mä en ollut semmoinen, kun esim. Luovuttaa, että silleen aiti. Mä en ollut tommonen ihminen. Sitten sen jälkeen mä olin silleen, että okei, unohda tää laji. Ei vaan toimi jotenkin. Kaikki oli niin outoa. Sitten tuli vapauttanut peruskurssi GBG, mä olin 15-vuotias silloin. Mä olin mutsille, että tämmönen oli sitten, että tää maksaa tän verran, että mä haluan tonne. Sitten se oli mulle, ei sä et mene minnekään. Sitten mä olin silleen, okei. Okay. Sitten yksi päivä mä menin nettiin, mä ilmoittauduin. Sitten kun siinä lukee, että pistä huoltajan tiedot, koska mä olin niin nuori, 15-vuotias. Joo. Ja sitten tätä lajia ei saa saada sitä 16-vuotiaana. Äsken ennen, nyt se on varmaan vaihtunut. Sitten pistin mun mutsin tiedot, pistin kaikki sähköpostit näin. Sitten mä menin sinne. Sitten lähetti laskuun, tiedätkö, että näin. Mä jotenkin, tiedätkö, hommasin ne rahat, mä maksoin ne, mutta se ei tiennyt mitään.
mä kävin aina kaksi kertaa viikossa treeneissä, sit sen jälkeen mä lopetin. Mä lopetin 4-5 kuukautta, sit mä aloin mennä liikkamyllyyn joka päivä hakkaa säkkiä. Mä hengasin paljon ulkona, aina frendit, sit porukois me oltiin, pidettiin hauskaa ja niin poispäin. Sitten yksi päivä muistan, mä kävin himaa yöllä 3 yöllä. Se oli perjantai. Sitten mä kävelin ja olin silleen, että Omra, mitä mä hyödyn tästä? Että mä oon nyt joka päivä, mä chillaan tuolla, kyllä meillä on hauskaa, mutta mä aina menin himaa, mulla on turha elämä. Mä olin silloin 15. Sitten mä olin silleen, mun on pakko tehdä jotain. Ja että sulla on niin paljon frendejä, ne koko ajan koodaan sulle aamusta asti, tuu ulos, mennään hengään tänne. Mä oltiin niin nuoria, kaikki oli erilaisia. Sen päivän jälkeen, heräsin aamulla, mä otin WhatsAppi pois ja kaikki sosiaaliset mediat pois, 15-vuotiaana. Ja mä olin silleen, että mä en enää vasta kellekään. Mun frendit, tosi hyvät frendit, mun parhaat frendit, mä en enää vastannut niille. Ne ei kuullut musta mitään 2 vuoteen. Mä menin aamulla, mä treenasin, sitten mä kävin kouluun. Sitten menin taas treenaa 2-3 kertaa. Mä treenasin varmaan silloin 9 tuntia päivässä. Mä menin aamulla, mä skippasin kouluukin, mä myönnän sen. Ja mä vaan treenasin. Sitten tuli tapa 2 vuotta. Sitten mä aloin treenaa tosi paljon GB-gymillä. Ja sitten mä aloin treenaa vapaa, mä kävin lenkeillä, mä tein kaikkea. Tosi paljon tekniikkaa. Mentiin aamulla, mulla oli yksi treenikaveri, mentiin sen kanssa. Sitten me treenattiin. Mä en tiedä paljon treenaamisesta, mutta me yritettiin jotain. Me tehtiin tekniikkaa jotenkin ja sitten me sparrattiin tosi paljon tunteja. Varmaan 2 tuntia putkeen. Sitten mä vaan tein tota koko ajan. Sitten sen jälkeen meni vähän aikaa. Mä menin ottelemaan ekan matsin. Ja hauska nyt on se, mä ottelin mun ekan matsin 2 kuukautta, kun mä olin treenannut sen jälkeen. Matsin, mitä yleensä ei näy, koska kaikki treenaa 1-2 ja saa sitä touchia. Mä menin. Silloin ei ollut junnui treenaamassa Suomessa. Tosi vähän. Ne oli Imatran ne kisat. Mä olin silloin 15. Mulla tuli 19-vuotias suomalainen vastaan. Mä ottelin 7-7. Sitten 2 päivää ennen mun sanottiin, että joo, että ei ole vastustajaa junnuissa. Että on aikuisissa yksi tämän ikäinen. Ja se painaa sua 15 kiloa enemmän. Oho. Koska mä olin silloin tosi kevyt, niin se painoi joku 86 se kaveri. Mä olin nuori, mä en tiennyt. Mä olin silleen, että joo, että ihan sama tietä. Sitten se oli, että ei sä et voi otella aikuista vastaan ennen kuin sun äiti on allekirjoittanut paperin. Sitten mä olin silleen, että toi on tietysti ongelma. Sitten mä menin, mä otin se paperin. Mä feikkasin mun äidin allekirjoituksen. Mä annoin sen paperin, mä menin. Mä menin minä, mun 2 valmentajaa, mentiin sinne. Matsi alkaa, mä olin tietysti ihan haipeis. Matsi alkaa, se oli hyvä. Se löi mua tosi kovaa. Sitten mä vaan potkin. Mä osasin vaan potkia jalkaa ja pää. Mulla veny tosi hyvin jalka. Mä en osannut lyödä, mä en osannut painia. Sitten vika erä mun potkista ei niin kovaa jalkaa, että se, niin kuin, se ei enää pysynyt pystyssä. Sitten se shoottas, sitten mä sproolasin, sitten mä kuristin sen. Sitten mä voitin sen jotenkin. Vaikka sä et ole hyvä painia, mutta sä kuristit sen. Mä sain jotenkin. Se nimi on Bulldog Choke. Itse asiassa mä muistan sen vielä. Onko bulldog choke, että saatat edestä? Vähän niin kuin giljot, vaan se on toistepäin. Toistepäin, että se on niin kuin... Vähän niin kuin sulla on mahalteet ja sen pää on tässä. Joo, okei. Okay. Niin. Ja jos mä oon väärässä, niin korjatkaa mua. Joo. Koska mä en muista ikinä noita lukkoja, niin mä muistan. En mäkään. Sitten siitä se alkoi. Okei. Siitä se alkoi, kaikki alkoi siitä. Tuossa on niin monta eri asiaa, mihin mä halusin tarttua. Ensinnäkin siihen, että kun sä olit siinä Combat Sambos, ja sä sanoit, että sä tykkäsit aina niinku rimpuilla, että sä et taputtanut helposti. Okei. Okay. I kind of get that, koska mun serkku, jonka kanssa me niinku painitaan ja tälleen, ja se on vähän samantyyppinen. Mä oon silleen, niin kuin mä sanoisin silleen, mä oon semisti rauhallinen, mutta sit aggressiivinen oudolla tavalla, että mun saattaa lähteä välillä, niinku, mä puhun nyt niinku treenaamisesta, mutta treeneissä mä oon... Kilahtaa. Joo, mä kilahdan, jos mulla on nälkä ja sit jos mua niinku ärsyttää, niinku, mutta siis you have to do something to piss me off. Ja sit mä oon tosi pitkä vihanen yleisesti. And it's a really bad thing that I niinku learn to get over that. Yeah. Mutta siis treeneissä mä huomaan, että se on paljon aggressiivisempi kuin minä. Mä oon paljon niinku laskevampi ja tietysti, mä yritän niinku laskea ja miettiä, niinku, että okei, katon. Joo. Joo, ja sitten painissa just se, että me puhuttiin tästä painissa, niin
mä saatan taputtaa aika helposti vaan sen takia, että mä haluan painia, koska mä haluan, että mun niskat menee jumiin, tietsä, koska mä haluan, että mä voidaan ottaa vielä kolme erää tossa, tietsä, niin kuin, ja sen takia, mitä mieltä sä oot tosta asiasta, koska välillä, tietsä, no oikeasti kriittisiä ne. Siis, mä opin yhden asia, että nyt on niin eri kuin mä olin silloin, koska nyt mä tiedän niin paljon enemmän juttuja, ja nyt mä varmaan, niin kuin, jos mä oon lukossa, niin mä taputtaisin, koska mulla on ura edessä. Ja se on oikeasti tärkeää. Mistä mä opin? Mulla oli itse asiassa hyvä story tähän. Mä olin 2016 vai 17-vuotias? 2017 varmaan. Mä olin 17-vuotias. Mä menin All Star Kypille. Menin 2 viikkoa. Menin sinne ja mä olin just siinä iässä, että jos sä painit mun kanssa, scramblätään. Mä en ole mikään paras painija aina, koska silloin ollut. Mä vaan pärjäsin jotenkin scramblään. Vaan sen takia, että sä puskit vaan eteenpäin, että sä et jarruttanut. Just näin. Ja mä otin itse asiassa Reza Maddogi, onko se tuttu kaveri? UFC se entinen, suotsalainen. Joo. Kaikki vapaa, sinun pitäisi tuntea se. Sitten mä otin sen kanssa. Shame on me. Vapari erän. Ei, kun mä otin painierä, oli semmoista, että mennään ihan kaardisti ja autetaan painia. Sitten se otti mulle käsilukon. Sitten mä lähdin siitä käsilukosta pois. Sitten mä olin silleen, että mulla tuli hyvä fiilis, että UFC-kaarin pääsin lukosta pois. Sitten, että helppoa. Sitten mä aloin, että sit mä pääsin päälle, pääsin sidea. Mulla meni hyvin. Sitten tuli se kohta, että se alkoi vähän niin kuin, mä en tiedä, alkoiko se ylimielestelmä, se oli päässä, että se alkoi vähän niin kuin läpsyistelemaan mua. Sitten mä olin silleen, että okei, että vaikka mä oonkin näin nuori, se on tolleen, mutta se, että kukaan, että se disrespektoi mua tuolla tavalla, niin mä läpsin takas. Sitten vähän meni oli silleen, että wow, että miten tää tekee mulle tälleen. Mä oon paljon nuorempi, mä en tiedä ajatteleeksi tälleen, kaikkea hyvää sille. Se on varmaan että ollut, että silleen, että mä oon tää ihminen, että miksi tää yrittää näyttää sen egoon. Sitten se otti multa uuden käsilukon. Sitten mä olin, okei, mä lähden täältä tekemään samaa. Sitten kun se otti sen, niin se ei laskenut sitä alas hitaasti, eikä normaalisti, vaan se laski sen täysin alas ja nosti sen lantion. Niin totta kai siinä tulee se, niin kuin, just se. Et sit, kaksi voimaa, yksi vetää tänne päin ja toinen päin, niin sitten se niin kuin katkee se käsi just näin. Mahdollisesti. Sitten se veti. Sitten mä olin siinä vielä. Sitten siinä tuli ne äänet, krak, krak, krak. Sitten mä olin silleen, että mä vaan taistelin sen loppuun. Sä kuulit noin äänet mä vielä? Mä kuulin ne, tiedätkö, krak, krak, sä kuulit. Ja mulla on tapahtunut kerran noin. Ja mä leputin mun käden 2 viikkoa sen jälkeen. Mä... Sitten se oli mun eka treeni vielä Australia, mun pitää olla 2 viikkoa sen. Sitten se Alan Fifo on niiden coachi, tosi tunnettukin. Se oli siinä, sitten se katsoi, mä vaan katsoin sitä, mä olin silleen, not today. I'm not going nowhere, tiedätkö. Sitten se veti sen, sitten se koos oli stop, stop, stop. Sitten tuli yksi käsi kunnossa. Sitten mä olin, joo, se on kunnossa. Se oli ihan mäsen, tiedätkö. Mä en pysty tehdä mitään. Sitten mä jatkoin sen kanssa painimista. Yhden käden, ihan sama. Niin ton jälkeen mä olin, kun mä tulin Suomeen, ja mulla meni sinne 2 viikkoa treenit, mun treenaa nyrkkely tai nyrkkely. Mä treenan sinne, mutta mä en pysty lyödä täällä yhtään. Ja mä olin myös parraa yhden käden, mutta mä en silti halunnut valittaa niille, että näin ja näin. Sitten mä opin. Että niinku pitää oikeesti esimerkiksi tuommoisessa tilanteessa vaan taputut. Että älä anna sen, jos joku tekee sulle jotain, että älä näytä sitä noin pahasti. Mutta on niinku yksi semmoinen, että mulla aina muistoi, että sä aina voi tehdä fiksu. Niin ja sit pitää aina niinku keep the end in mind, että muista aina mikä se loppupeli on. Loppupeli on se, että sä voitat silloin kun sulla on matseja ja silloin pitää melkein jopa kuolla siellä tai olla valmis kuolemaan. Mutta sit treeneissä sä just harjoittelet, että sä et joudu sellaiseen tilanteisiin ja opit niinku kantapään kautta niin sanon. Mä kuitenkin seuraan sua Instagramissa jonkun verran, mutta niille jotka ei tiedä susta mitään, niinku zero, niin... Miten sä haluat esitä itseäsi? Kuka sä oot? Mä oon Rashaban. Mä oon vapaaottelija. Mä oon Helsingistä. Mä oon alkuperää tai Lebanonista. Mä oon syntynyt Suomessa ja kasvanut Suomessa. Mä oon käynyt koulua täällä. Ja joo, mä oon treenannut vaparia 15-vuotiaasta asti nyt 4 vuotta. Ja mä oon ammattilaisvapaaottelija. Opiskelet sä vielä jotain? Mä opiskelin lukiot, mutta mä joudun jättää se kesken. Joo. Oletko ikinä miettinyt mennä takaisin vai
Mulla on aina ollut semmoinen pääs, mitä ihmiset sanoo mulle, että sä vaan mietit nyt tolleen, että sä vaan sanot se itsellesi, mutta kuinka paljon mä menestyn, mä tuun tekemään se joku päivä loppuun. Ei sen takia, että mulla olisi tarvitse tehdä sitä, vaan sen takia ihan haasteeksi itselleni, että mä haluan tehdä sen, koska mä aloitin jotain, mä haluan lopettaa senkin. Sen takia mä tuun tekemään sen ihan sama milloin, vaikka mä menestyn kuinka paljon, kuinka iso stara tulee, ikinä ei tiedä, mä tuun tekemään se joku päivä. Joo, ja toi on, siis mä itse arvostan koulutusta ja niin edelleen, mutta koulutus ei ole kaikki kaikessa, tiedätkö? Ja sitten niin me huomataan, että jotenkin mä voin kertoa bangladesilaisesta kulttuurista. Luuletaan, me oletetaan, että ihmiset, jotka on kouluttautunut, että ne on jotenkin hyviä ihmisiä. Tiedätkö, mitä meinaan? Ne on erikoisia. Erikoisia ja hyviä, niin kuin moraalisesti hyviä, mutta sitten jos sä mietit silleen, että maailman kaikki korruptaatio ja kaikki tällaiset, mitä tapahtuu, ne on yleensä aika, nämä politiikat, ne on niitä kouluttautuneita ja hyviä ihmisiä, tiedätkö? Tai siis niin kuin olevinaan hyviä ihmisiä, mutta ei silleen, että jos joku kouluttautuu, etteikö se, tai siis kun se ei liity siihen, se vaan tarkoittaa, että osaat sä jotain vai et. Niin, periaatteessa joo. Niin, ja kuitenkin mä oon iloinen yhden asian suhteen, että maailma on kuitenkin muuttunut siihen suuntaan, että hei, osaatko koodaa vai et, ootko käynyt koulussa vai et, sille ei ole mitään väliä, vaan että osaatko oikeasti sen asian vai et. Mä mietin vaan, että onko toi MMA:ssa sama juttu, että on sellaisia tähtiä, jotka ei ole hyviä joissain asioissa, mutta silti ne niinku voittaa sen matsin, I guess. Tai miten sä sanoisit, mä sanon vaan tällaisena sivusta katsojina. On yksi sanonta, että on ihmisiä, ketkä on salio tosi huonoja. Ne tulee treeneihin, sä pidät niitä turpaa, matsissa ne shinaa. Ja sitten on toistepäin. Se riippuu aina ihmisistä. Miten sä sanoisit omasta, niin että milloin sä, kumpi sopii sulle paremmin? Kummassa sä mieluummin, tai miten sä molemmat. Näet? Molemmat. Okay. Kaikki salio, vaikka kaikki matsissa. Okei. Nyt sä harrastat kuitenkin vapaaottelua. Joo. Mikä on, sä puhuit vähän combat samposta. Miksi sä et digannut siitä? Mä en usko, että se johtuu, miksi mä en digannut siitä, vaan että meillä oli kunnon kommunikaatio niiden kanssa, ne puhuu venäjää. Ja sit musta tuntui, että mä olin liian laiska silloin. Joo. Mä halusin tehdä sitä, mutta mulla ei ollut mitään niinku, vähän niinku, mulla ei ollut mitään, miksi mä tekisin sitä. Syytä. Sanotaan niin. Ja se ei vaan ollut mulle se oikein, mä en tuntenut. Ja vaikka mä voisin sanoa, että se olisi jotain rankkaa, mutta silti se jotenkin, kun mä aloitin vaparin tuolla peruskurssissa, tuli niin hyvää aikaa, piti lopettaa syystä ja sitten mä jatkoin. Millaista se treeni on siellä combat samboista? Onko se vaan silleen, että sä painit tai pusket toista alaspäin ja sitten vaan hakkaat sitä? Se on niin kuin vapari. Okay. Sama vapari. Ja. Sitten niillä on, Suomessa niillä olisi matsista, mistä mä en tykännyt. Yksi juttu, miksi mä en jatkanut siellä, oli kun menin katsomaan näitä kisat, ja niillä oli kypärät, ja niiden kypärässä oli semmoista metallia täältä. Häkki? Joo, mikä oli tosi automaattisesti, että ei. Sitten niillä oli yksi pukutakki, jyytsytakki, ja sitten trikoot. Mä olin silleen, että ei. Joo, toi on yksi asia silleen, niin kuin, että vaikka se on tosi niin kuin, effective, on, tosi on, niin kuin, on. Kova laji, että Khabib ja monet, niin kuin Venäjästä, jotka tulee, niin nehän käyttää sitä lajia, mutta se näyttää vaan niin tyhmältä, niin noi vaatetukset, tiedätkö, se mä en tiedä, mitä ne ajatteli, kun ne keksi noi jutut, niin mä en yhtään dikkaa siitä. Taas niin kuin thai-nyrkkeilys, mä tykkään niistä shortseista, että ne on mun mielestä tosi cooleja. Tai sitten jujutsusta, että ne vaatetukset, tai lukkopainissa, että ne vaatetukset, mun mielestä ne on niin kuin on point. Et mä en itse niin kuin henkilökohtaisesti dikkaa niiden vaatetuksesta. Mutta ei kai sillä ole mitään väliä, jos sä osaat vetää turpaa, niin sit sä osaat vetää turpaa. Miten muuten niin kuin nyt kun sä harjoittelet vapaattelua, harrastat sä kuitenkin jotain muita, että katsot sä jostain toisista lajista silleen, että okei, taekwondossa on hyviä potkuja, että hei, miten sä vois kokeilla tällaisia potkuja, tai millainen sun treeni on? Mulla on aika semmonen, mulla on vähän erilainen tyyli, mä tykkään potkia, mä tykkään lyödä, niin mä otan vähän kaikista. Mä käyn nyrkkeilleen mun coachin kanssa ja sit Suomessa, ja sit mä tykkään ottaa taekwondossa potkuja. Mulla on tosi
kun mä potkin, mulla on tosi taekwondo tyylinen. Mm. Vaikka mä en oikein treenannut. Mikä se on juttu, että kaikki arabit tykkää taekwondoa? Oletko sä huomannut? Eikö niin? Kaikki lebanonlaiset, palestinalaiset, niinku kaikki on taekwondoa. Se on tosi mielenkiintoinen, mutta anyway. Mä en tiedä se syy. Mutta onhan ne hienoja potkuja. On. Mutta mä otan jotain, mitkä sopii mun tyyliin. Mm. Mutta mä harvemmin katon mitään videoita. Mm. Mä oon just semmonen, että mä ite niinku meidän salilleen, sit mä vaan teen. Mm. Mut mä otan joka osa-alueesta jotain. Mm. Esimerkiksi mä en potki kuin tainyrkkeille, mä oon potki kuin potkunyrkkeille. Mulla on vähän erilaisia potkuja. Mm. Mä voin potki kuin ne. Mm. Mä osaan ne potkut. Ja riippuu vastuusta. Joskus mä potkin, joskus en. Mm. Mä nyrkkeilen kuin nyrkkeilijä, joskus mä nyrkkeilen kuin taekwondo. Eli semmonen tosi semmonen iso stanssi. Mm. Tai joskus kun tai nyrkkeille. Mm. Se riippuu. Mä tykkään miksaa tosi paljon. Mm. Ja sille tuoda sitä erilaisuutta. Mm. Mut joka lajista jotain, mikä sopii mun tyyliin. Mm. Koska ei vain voi ottaa kaikkea, koska jotkut vaan ei sovi. Esimerkiksi sä oot jossain hyvä. Sulla on esimerkiksi sun takakerto on niin, mutta se ei sovi mulle. Mm. Se ei vaan sovi. Mun tyyli on niin erilainen. Sen takia varmaan. Niin. Jokaisesti jotain. Mä oon huomannut itse, kun silleen, harrastanut tainyrkkeilyä ja sitten mennyt niinku frendejen kanssa nyrkkeilee ja sitten kaverit on ollut niinku kokeneempia asian suhteen ja sitten ne niinku korjaa mun stanssia tälleen. Sitten se on ollut tosi vaikea taas mennä niinku toiseen asentoon. Tiedätkö, ja silleen, että hei, sä lyöt näin, etkä noin. Tainyrkkeilyssä ollaan niinku silleen jotenkin suoraviivaisesti ja nyrkkeilyssä on vähän niinku sivuttain, että teet itsestään pienemmän niin kuin maalin. Ja se oli tosi vaikea. Onko sulla ollut tällaisia haasteita tai miten se on nykyään? Kun mä aloitin, mä olin liian sivus. Mm. Sitten nyrkkeilytreeneissä mä joudun kääntämään sitä vähän näin. Mm. Vähän niin kuin mun rintakehästä vastaan. Ei olla liian iso targetti, mutta ollaan niin kuin näin. Mm. Mä olin ennen näin tosi paljon sivulla, kun totuin potkiin. Mm. Sitten mä aloin vaihtaa sitä vähän nyrkkeilymäiseksi. Sitten mä aloin vaihtaa sitä taikutyyliseksi, sit mä vaan katoin, mikä fittas mulle. Mm. Ja nyt se on niinku, mä teen vähän kaikenlaisia. Joo. Et riippuu, mitä mä teen, kenellä mä oon. Toi Cage Warrior. Mä en oo ite perehtinyt, mitä kaikkea noita organisaatioita on. Mutta pystytkö vähän kertoa mulle, että no Bellator mä tiedän. Bellator on yksi tosi tunnettu UFC:n, kaikki tietää, vaikka ei kato UFC:tä. Sitten Cage Warrior, siitä mä oon kuullut kans. Joo. Mitä muita tällaisia organisaatioita on? Ja on moni eri organisaatioita. Mm. Middle Eastissä, Euroopassa, kaikkialla Afrikassa. Mm. Mut isoin on UFC. Joo. Vapauttiin haluaa olla hyvä, haluaa olla maailman paras, se menee UFC:hen. Mm. Se on tiedossa. Eli kaikki periaatteessa tähtää sinne UFC:hen. Päin. Joo. Paitsi jos olet siinä tilanteessa, että kaikki ei mene hyvin, menet esimerkiksi Bellatoriin. Mm. Mulla ei pitää olla nimi Bellatoriin, mutta silti. Jos sä haluat mennä tienaan rahat Bellatoriin, sä menet tienaan ne. Mutta saako sieltä enemmän rahaa? Sä saat alkumatseista enemmän rahaa. Okay. Tiedätkö, se riippuu, kuka sä oot, mitä sä osaat puhua. Aina riippuu ihmisestä. Mm. Cage Warriors on yhteistyössä UFC:n kanssa. Cage Warriorsin sopparis on UFC mainittu. Mä en nyt alla sitten, miten siinä soppari sulle, mutta se juttu on se, että Cage Warriors on suoratie UFC. Mm. No yhteyksissä, ja se on suoratie UFC. Se on se nopein ja suorin tie UFC. Mm. Jos menet Bellatoriin, yksi kaveri on varmaan päässyt UFC:hen sieltä, koska niillä ei ole niin hyvät välit. Mm. Bellator UFC on vastakkainen. Mm. Ja on muita organisaatioita, jos menet tekemään nimen itselle. Suomessa on Cage. Mm. Sitten on niin moni erilaisia. Mutta jokaisesta sä yrität rakentaa ittees johonkin. Mutta Cage Warriors on se suorin tie. Mm. Ja tosi harva. Mä oon nuorin Cage Warriors siis. Officially. Mä oon official. Niinku niin worldwide nuorin. Worldwide nuorin. Aha. 90-vuotias. jos joku tietää nuoremman, niin tuokaa se esiin. toi, niin. Se on suorin tie. Mut sitten tulee se. Mm. Että sä voit mennä ottelee muissa organisaatioissa ja tehdä ja päästä UFC:hen. Mm. Että sekin on mahdollista. Mä en tarkoita, että vaan Cage Warriors pääsee. Monesta muustakin. Cage Warriors on silleen suorin tie. Okei, niillä on niinku diili vähän niiden kanssa. Onko se silleen vähän niin kuin Cage Warrior on vähän niin kuin amatööri? Silleen, niin kuin, ei silleen amatööri, vaan mä tarkoitan silleen, niin kuin, että mulla on hyvä esimerkki. Okei, joo.
toisessa organisaatiossa sä voit nähdä matseja, mitkä on ihan kauheita, ne tasoero on ihan hullu. Niitä nähdään aina, eikö niin? Mm. Cage Wars on aina aika tasaisia, koska ne matchaa ne samalla tavalla kuin UFC matchaa. UFC harvoin matchaa liian iso tasoero. Joo, joo, joo. Se on oikeasti siinä on hyvä niin kuin standardointi joo. Vähän niin kuin. Ja sitten kun sulla on hyvä, sä ottaat hyvin vastaan, sulla on hyvin voittoja, sä pääset sinne UFC. Mm. Ja se on se tavoite. Ja jos sanotaan näin, sä meet UFC:hen, sulla on kaikki hyvin tiedät. Sä pärjäät siellä, sulla on oikeasti kaikki, se on tunnettu, sulla alkaa tulla niinku sponsseja, whatnot. Niinku Makuan Amerikaani esimerkiksi ja niin poispäin. Sekin grindasi itsensä sinne, kukaan päässyt ilmoitteeksi. Mut kaikki ei tiedä, mitä se duuni on, että sä pääset tänne. Mm. Kaikki luulee, että mulla on vaan lakiäjä, että sä pääset tonne. Ei se ole tosta, vaan oikeasti mä grindasin, mä uhrasin moni juttu ton asian eteen. Mm. Moni juttu, kun mä olin nuori, 15-vuotias. Mm. Kuka vaan 15-vuotias haluaa mennä chillaa, bilettää, tekee tätä ja tätä. Mm. Mä en tehnyt sitä. Mm. Mä tein ihan erilainen. Mm. Mulla oli aina erilainen mentaliteetti siitä päivästä. Mm. Sen takia se on niinku silleen ja silleen. Mut mä rikkaan olla tuolla, koska se on suorin tie. Mm. Ja se on suora tie sinne, minne mä haluan. Miten sä osaat sä yhtään arvioida? Ja totta kai jos sä et halua vastaa, niin it's totally fine, koska mä ymmärrän, että se on niinku, you know, moni syitä, miksei halua niinku paljastaa ehkä strategioita ja niin edelleen. Mutta tota, osaat sä yhtään sanoa, että monta matsia periaatteessa sun pitää otella, että sä pääset UFC:hen, tai onko sulla mitään käsitystä tai arviota siitä? Mulla on jotain arvioita, mutta esimerkiksi mun kohdalla mä voin sanoa, tän, että 2 vuoden sisään mun UFC:ssä. Okei. Okay. Joo. Nice. 2 vuotta. Eli 2000. Okei, okay. Cool. I'm really excited. Tiedätkö, yeah, really hoping to see you there. Mä toivon, että jos se on 2021, inshallah, niin se on ennen elokuuta, koska sit mun 20-vuotias. Okei. Okay. Ei kun, niin 20-vuotias totta, 2021. Mulla on elokuun synttäri, elokuuta se olisi seoskoa. Ja niin. Ihan sairasta. Pitää painaa duunia vaan. Nyt kun on nuori, ei niin, mitään. Niin. Tuo on vaan hullu, että sä oot niin nuori ja sit sä oot kuitenkin kokenut niin paljon enemmän tietyssä asiassa elämässä, niin et, mitä mä en edes pysty ajatella. Se ajatus itsessään, että sä oot menossa niin kuin häkkiin toisen ihmisen kanssa, joka haluaa niin kuin potentiaalisesti tappaa sut, tiedätkö, niin kuin, it's just crazy. Et, kyllä mä sparraan. Yeah. Ja mut se on kuitenkin ihan eri asia. Mä tiedän, että okei, mä en niinku hyvin todennäköisesti kuole tässä. Yeah. Mä oon miettinyt aina, niinku, vaikka mä oon harrastanut hainyrkkeilyä, polvei mä en anna hirveästi enkä kyynärpäitä, vaan sen takia, koska se... Niin. Joo, mut siis kato, kun mä sparran mun serkunkaan, mä haluan nähdä sen, tiedätkö, terveenä kuitenkin. Joo, ei sparra. Niin mä haluan kysyä sulta, että miten sä treenaat, niinku, koska tää on niinku, yksi varmaan... tehokkaimpia aseita on kyynärpäät ja polvet. Et miten niitä voi treenaa? Koska sä et kuitenkaan halua tappaa sitä toissuun sparrikaveria. Esim. Sparreissa mä paljon teen sitä. Sanotaan, että mä niinku lyön kaverista, me ollaan clinchissä, niin mä mallaan ne. Mä otan vähän, sit mä heitän sen, mutta mä en heitä niinku sen kasvulle just vähän ennen, sit mä otan pois. Sitten esim. Clinchissä mä tänkään sen polven päähän, että se ei osu. Silleen tosi kevyesti. Ja se riippuu sun treenikaverista. Joo. Jos olet treenannut sen kauan, sä voit tehdä enemmän. Joo. Mutta jos on sitten joku randomista, se on vähän silleen... Se on vähän semmoinen niinku comfort zone joo. Juttu, koska mitä me ollaan tehty silleen, että me aloitetaan kevyesti, ja sitten niinku toinen vähän lisää, sitten toinen lisää, ja sitten niin, tempo on lisää, ja sit, jos tulee kova, niin sanotaan, että okei, toi oli vähän kova. Joo. Ja sitten toisaalta me annetaan vatsoihin, niin sitten siihen kehittyy myös se vatsalihas, että pystyy ottaa iskuja vastaan. Meillä on spareissa vatsaa ihan, mä annan ihan normisti, ei mua niinku... Koska loppujen lopuksi sun menee ihan pihalle, sun voi mennä kyykyluun rikki, mutta it's part of the game. Ja tietysti ei saa olla kusipää noissa jutuissa. Joo. Kaikilla on rajoita. Mutta sitten paljon pädeihin, säkkiä, kyynärpäät, polvia, tommosia, siihenkin voi periaatteessa treenaa. Mitä mieltä sä oot niitä säärisuojaimista, että kuitenkin teillä on sellainen laji, tai siis mä ymmärrän, että mä käytän säärisuojaimia, koska mä en ole ammattilainen. Mut sit niinku, miten sä näet sen, että onko se tärkeä osa sitä, että kannattaako se? Tai... Treeneissä vai matsissa? Treeneissä, sori. Mut kuitenkin sä haluat, että sun sääret on kovia. Että olisiko parempi treenaa sitä? Mikä sun näkemys on? Mä itse suosittelen sukkasäärisuojaa. Okei. Ne isot
niin on vaikea painia, se on vähän erilaista. Mm. Mutta sitten jos mennään vähän kovempaa, isot säädösoit, pikkuhanskat, ja sitten voi lyödä kovaa. Ne ei periaatteessa mun mielestä suojannut niin paljon, mutta sitten jos haluat tehdä kovan niin kuin chinin, Tony Ferguson. Niin, potkaisee säkkiin, tietysti jotain tuommoista treenaamista. Mutta mun mielestä se on, pitää olla jotain alas, jos haluat treenaa kauan. Jos sulla ei ainakaan, tietysti, kovat nämä sääret, niin ne voi mennä rikki oikeasti. Vähän niin kuin Anderson Silva. Ei, se on aika tärkeä loppujen lopuksi. Kerro mulle vähän. Joo, tee vaan. The stage is yours. Asia, mitä mä mietin tosi paljon, että mä sanoisin, että mä oon pelkuri, mutta mä pelkään kuitenkin asioita, että mä oon tosi rehellinen sen suhteen. Että et välillä tulee sellaisia kohtia, jolloin joutuu niinku olla konflikteissa ja joutuu niinku konfronttaa ihmisiä, niin kyllä se vähän niinku hetken, tiedätkö, niinku syke alkaa kasvaa ja adrenaliini ja niin edelleen. Mitä sulla käy, niinku, mitä sä käet läpi, kun sä meet sinne? Ja tää on yksi asia, mitä mä niinku arvostan kaikissa ottelijoissa, että ne uskaltaa, tiedätkö, mennä sinne toisen tappajan kanssa niin kuin häkkiin, viettää 15 minuuttia siellä yhteistä aikaa, tiedätkö, that's something like, I'm really fascinated, mä niin kuin katson sitä, wow, että noi, niin kuin, että noi elää silleen, että ne on valmis kuolee tietyllä tapaa. Mistä sä oot saanut ton? Onko toi ollut aina osa sua vai oot sä niin kuin kasvattanut ton ajan myötä? Musta tuntuu, että se tulee niinku, se tulee sun elämästä, että niinku mitä on, koska jokainen erilainen, jos mua olisi kasvattu erilainen, olisi varmaan ollut ihan erilainen, että loppujen lopuksi musta tuntuu, että your past is what you are, tiedät, mitä sä oot kokenut, mitä sä tiedät, mikä tuo paljon esiin siitä, ja muutenkin mentaliteetti on just semmonen, että jotkut sanoo, että sitä voi rakentaa, mutta sinulla pitää olla jotain, että sä teet tätä ja tätä, koska... Jotain pohjalla. Joo, koska et sä voi vaan ottaa jonkun ja sanoa, hei, sä teet tätä. Jotkut sanoo sulle, että kuuntele, että mä en halua, että mä pelkään. Ja se juttu on, että harvat sanoo, että mä pelkään, tiedätkö? Mutta se miehyys oikeasti ei ole sitä, että sä vaan meet ja näytät, että sä et pelkään, mutta sä oot ihan peloissaan, vaan se miehyys sanoo, että kuuntele. Esimerkiksi me ollaan porukalla ulkoa, niin sitten tulee jotain. Sitten sä oot silleen, että kuuntele, että mä en tykkää edes mennä rintoihin, mä lähden, että jääkää te tänne, jos te haluatte tappeleen. Toi on se miehys, että sä sanot, mitä sulla on. Ei se, että sä esität, että sä oot gangsteri. Tosi on mitä ideaa. Mutta se tulee just, mun mielestä tulee, että miten sun elämä on mennyt pienestä asti ja niin pois, mitä sä oot kasvatettu. Siinä on niin monta eri osaa. Mitä sä oot treenannut pienen, sekin on. Ja sä oot pistetty 3-vuotiaista painiin. Ihan eri mentaliteetti. Se riippuu tosi paljon. Onko sinut pistetty 3-vuotiaana painiin? Okei. Okay. Mutta on varmaan, jos sä saat joskus inshallah lapsia, niin oletko sä ajatellut, että sä niinku kasvatat ne sellaisella niinku warrioriksi? Mä haluan, että niillä on se hyvä mentaliteetti, mutta mä en tiedä, mitä. Mä varmaan pistän ne johonkin lajiin, vaikka nyrkkeilyyn, potkunyrkkeilyyn jonnekin. Mut sit on, se on niiden oma valinta, jos ne haluaa tehdä tätä. Mut silleen, että niillä on choicei, mitä ne tekee. Mut tietysti se, että niiden mindset on samanlainen kuin niiden isä. Että te teette näin ja näin ja näin. Ja muutenkin musta tuntuu, että se tarttuu aika nopeasti, jos sä elät semmoisessa ympäristössä. Koska harvat voi olla erilaisia, ikinä ei tiedä, mut se on aika semmoista. Sä kasvatat sen, mitä sut on kasvatettu. Tämä juttu. Ja vielä itse asiassa paremmin, koska meidän vanhemmat kasvat meidän hyvät, mutta me otetaan siitä mallia ja me kasvatetaan vielä paremmin. Se on aina tolleen. Se ei ole mitään disrespektiä niin kuin muille perille. Eikö se ole tolleen? Kaikki ei tiedä kaikkia asioita. Niin. Ei, niin, kuin, niin. Niin. Se on mun mielestä, joo. Hei, me puhuttiin tosi paljon sun äidissä ja mä huomaan, että sulla on tosi hyvä suhde sun äitiin. Miten sun äiti otti ton, niin kuin, että sä oot menossa, niin kuin, siis sä feikkasit niitä allekirjoituksia, mutta Se vie sun tiettyyn pisteeseen, mutta jossain vaiheessa sun pitää nyt sanoa sun äidille, että okei, tätä mä teen vapaa-ajalla. Mulla oli yksi matsi. Ja mä voitin sen matsin, sit mä tulin himaan. Mut se ei tiennyt. Sit mä tulin, mä avasin oven, se avasi mulle oven, sit se alkoi kilkyä ja itkeä. Mitä sulla on käynyt? Mulla oli huuliturvan, silmä musta. Sit mä olisin, että ei mitään, mä voitin matsi, mä olin ihan iloinen.
Sitten se oli mun, että kuuntelisi etenä ikimeen. Sitten se alkoi rakea, että sä oot tehnyt tätä. Sitten mä olin silleen, että äiti kuuntele, minä ja projekilla oltiin siinä. Että mä oon ottanut matseja, mä oon treenannut tätä lajia pari kuukautta. Ja tässä on tää ja tää ja tää. Mä olin silleen, että mä tuun tekemään tätä. Sitten se oli mulle, että otti tunteisiin. Sitten mä olin silleen, että mä tykkään tehdä tästä, mä oon tässä hyvä. Mä oon skipannut koulun tämän takia. Ja mä tunnen, että mä oon hyvä tässä. Mä en tiedä, auttaako se, että sä sanoit, että mä oon skipannut koulun tämän takia. Ei se pahentaa. Niin. Mutta sen takia mä heitän kaikki kerralla, ettei ne tule osis. Jos tulee, että sä suruin, niin kaikki tulee kerralla. Sitten, että se meni päiviin, se oli vihainen mulle. Sitten mä olin silleen, se oli mulle, että näytä tuo laji. Mm. Oh my god, se ei ole mitään, tai niin olet sanonut. Arvoin, että mä tein. Mä avasin YouTuben highlight, knockout highlight. Onhan se viihdyttävää katsottavaa, mutta se on viihdyttävää. Se flippasi enemmän. Sitten mä olin silleen, että ei ole mitään. Sitten mä vaihdoin lajiin, mä kävin siihen taikamaan, että tiedätkö, niillä on hieno. Tiedätkö, pointsi näyttää niin hyvä, että se oli, tää on hyvä. Tää on se laji, eikö niin? Mä olin silleen, että joo, just tää. Sitten mun broidi ja mun sisko tulee. Sitten on silleen, että ei toi huijaa sua. Mm. Että tää on se laji. Sitten ne pistää sille jonkun hullun matsi, kaikki on veressä, niillä on aukeemia. Ja sitten se meni vähän aikaa, sitten se tuli, sä olis tullut katsoa mun treenejä. Mä olin silleen, että se ihan turhaa. Sitten mä näytin sille mun matsin videon. Mm. Sitten se tuli, sä olis tullut mun matsiin. Mm. Se oli eka kerta, se oli mun toka matsi. Se heittää sandaalille, jos sä, niin mä sanoin, että sä hävit, mutta sanotaan, että jotain tapahtuu, sä tiedät arvimammat, ne heittää pannuja kaikki. Äijä, se oli pahin. Mä olin 15-vuotias silloin, mä olin treenannut 4,5 kuukautta. Sitten mun tulee vastaan yksi semmoinen iso äijä. Mm. Mä painoin silloin 73 kiloa. Joo. Sitten se tulee, me oteltiin, olisiko 84 siis? Se oli iso äijä, se oli mun mielestä täysikäinen. Sitten me otettiin. Sitten se mun mutsi tuli, mun eno ja kaikki tuli. Mä olin 15-vuotiaana just treenannut, tiedätkö, haipeissa. Äijä oli treenannut kuin 4 vuotta kuulemma. Mä en ole ihan varmaksi 4 vai 2. Mutta se oli kokenut. Mm. Ja sillä oli kunnon fysiikka, mä olin laiheli, niin mä en osannut mitään vieläkään. Mm. Sitten se tuli. Ja sitten mä halusin dialtaa johonkin matsiin. Sitten kun sä katsot, kaikki tekee weight cutteja. Mun ei tarvinnut tehdä weight cuttia. Mutta mä vaan söin niin puhtaasti, tyhmän puhtaasti. Mä en syönyt enää hiilareita, mä en juonut päivää ennen. Mä menin ihan väsyneen matsiin. Sitten kun mun piti tankkaa, menin himaan, mä söin punaista lihaa. Mä muistan se päivän, mä söin punaista lihaa joku 100 grammaa ja menin matsiin. Ja mä en ollut syönyt 2 päivää ja mä olin tippunut varmaan joku 7 kiloa. Mm. Mä olin tosi laiha. Mm. Mun naama oli keltainen, mä olin kipeä. Mulla oli kaikki huonosti, mulla ei ollut energiaa lämmitellä. Toi on itse oma niinku... Mä taitolaji, tiedätkö, niin kuin syödä oikein ennen matsia. Mutta arvo, mikä tässä oli. Että mulla ei ollut ketään, kuka sanoi mulle, että ei jää. Sun ei tarvitse tehdä tälle, että sun on kaikki kunnossa. Mm. Mä menin sinne matsiin, mä olin 10 kiloa alipainoinen. Ja mä olin jo ihan keltainen. Mä en pystynyt... Mun kunto oli niin huono, koska mulla ei ollut mitään energiaa. Sitten mä menin sinne matsiin. Sitten että se perus matsi alkoi, sitten se äijä hyökkää mun päälle. Sitten mä en edes muista, mitä kävi, koska mä vaan suojasin. Ja mä olin niin väsynyt, mä olisin vaan nukkuu. Se kertoo sun väsymystasosta. Sitten se vei mut alas, sitten se otti takakuristuksen. Sitten mä muistan, että se otti takakuristuksen. Se otti, se pisti sitä lukkoon koko ajan, se oli 10 sekkoa. Sitten mä en täpännyt. Mm. Sitten mä jäin siihen maahan. Mm. Joo, ja sitten mun äiti rakensi vielä enemmän. Mun meni taju, kun se kuristi. Ja mä en ollut semmoinen... Mä en tehnyt tätä. Vaikka oli, mutta mä en ollut semmoinen. Mä olisin, että ei, mä pääsen pois. Sitten tuli se meni. Ja toi on osa tota gamea periaatteessa. Että ne, jotka on parhaimpia, niin ne ei tappaa melkein. Niin. Ja sitten toi on se juttu, että mä tein ton, mutta mä tiedän, että mua olisi pärjännyt. Vaikka se oli mua kokemus, se olisi varmaan voittanut. Mä olisin antanut enemmän, mutta kun mä tein virheitä. Ja mä oon ihan iloinen, että mä tein ne virheitä. Koska mä opisin niin paljon. Koska mulla ei ollut semmoisia, mulla oli valmiita näin, mutta ne ei ikinä sanoa mulle, että näin ja näin ja näin. Mm. Ei ikinä. Mm. Ja mä olin niin nuori, ja mulla ei ollut kukaan tiesi näistä asioista. Mä tein ton virheen, ja sitten se oli, että mulla oli kaikki fine. Sitten sen jälkeen me mentiin autoon. Sitten me mentiin, me oltiin Broidin kautta, ja sitten mentiin Mäkkiin. Mä ajattelin, että mä olin ihan masentunut. Yeah. Ihan masentunut. Sitten mä seuraava päivä menin salille. Mm. Tein enemmän workia. Sitten mä aloin tekemään duunia. Ja sitten mut se alkoi tottua siihen. Se ties jo, että se tietää, jos mä pistän mun aseen johonkin, mä en tule lähteä siihen. Mm.
sit se alkoi näkee, kuinka paljon tuntee mä olen viettäisi ja mä olen voittaa matseja. Mm. Se oli sit, että miksei. Mm. Mm. Mikä, ootko sä ikinä miettinyt, että mikä, missä iässä sä haluat niin kun sit lopettaa tai jossain vaiheessa pitää lopettaa, niin ootko sä ikinä miettinyt, mikä se magic number on? Sitten kun oikein summa kädessä. Sitten kun oikein summa kädessä. Silloin kun mun lapsi. Joo. Se muuttaa semmoinen asioita. Joo. Joo. Koska jos mulla on pari lasta, niin mä oon yleensä vaan perheen kanssa. Mieluummin. Mut mä en... Nyt mulle flipataan, mut mä en tuu tekee lapsi, mikä ei tiedä mut ennen kuin mä oon 30. Mutta en mä nyt tarviskaan. Mutta se on mun mielestä ihan fiksua, koska kato, if you haven't figured it out, don't bring other people to your life. Tiedätkö, niin mä yleisesti silleen, koska tää on niinku aiheessa toiseen, mutta musta tuntuu, että maailma on niinku huono paikka just sen takia, että on lapsia, jotka on saanut huonon kasvatuksen. Niin. Tai tiedätkö, aikuinen ihminen, jolla ei ole kaikki kunnossa, ja sit se niinku saa lapsen. Niin. Ja kato, what's gonna happen? Juttu on, että mä en sano, että sulla ei kaikki kunnossa. Ulkomaan sä oot niin paljon, että ei ollut sun perheen kanssa, sinne ei ole mitään järkeä edes tehdä lapsia. Sä oot sun vaimon kanssa, sä oot sun vaimon matseihin ja niin poispäin. Sä pystyt siihen, että te ootte kaksi. Mutta sit kun on lapsi, se on tosi vaikea. Sen takia mieluummin keskittyy sit niihin yksinään. Sitten kun ehkä niinku semmoinen, jos inshallah niinku tulevaisuudessa, jos pääst niinku leveleihin, vaikka niinku Dustin Poirier tai Khabib, tiedätkö, se on eri asia, koska silloin sulla on niin paljon rahaa, että sä pystyt helposti niinku tuoda sun lapsen ja perheen paikasta toiseen, ja sä pystyt lentämään niinku vaikka omalla lentokoneella, jos teet konon rahaa, tiedätkö, niin sit sun ei tarvitse miettiä, että pääseekö sun lapsi mihinkään kouluun, sä voit ostaa sille kaiken, tiedätkö. Mutta mä haluan vielä puhua sun mutsista, koska yksi tosi hauska tarina, mitä sä sanoit tälle behind the scene oli, että sun äiti mitä sun äiti halusi tehdä silloin, kun sä voita, tai niin, kerro siitä. Sä tiedät, että se foodispelaaja liittyy. Shadowed to my kyllä, kyllä. Ennen kuin olisi matsi, se on itse sanonut mulle, että aikoi sitten, kun mä olin niin vuosi, kaksi vuotta sitten, se oli mulle, että Omran, että mä oon laitettu koko perheen, niin sitten se oli, että Omran, muista aina kun sä oot haastattelussa, famous haastattelussa, sano niille, että mun äiti tykkää Cristiano Ronaldosta. Sitten mä aina olin silleen, että muutsi lopeta. Sitten 3-4 päivän matsin soittaa, mä sanoin, mitä kuuluu tälle. Mä olin, niin kaikki on hyvin, alhamdulillah. Sitten se on mulle, että Omran. Sitten kuuntelin, nyt se on se voitettu matsin, ne tuli haastattelussa, sano niille, että mun äiti kasvatti mua ja mun äiti tykkää Cristiano Ronaldosta, haluaa nähdä sen. Mä olin silleen, äiti, nähdä, mulla on painopudotus. Sitten se on aina, että se jäänyt. Ja sitten se soittaa mulle niin matsipäivää ennen. Sitten mulle, muista Amran, muista mitä sun pitää sanoa. Että oikeesti, mä tulin tosi vihaseksi. Mä olin, okei, äiti, mä sanon. Sitten se vaan ootin. Sitten mä tulin Suomeen, se oli, miksi sä oot sanonut? Mä olin silleen, mä unoin. Joo, se rakastaa Cristiano Ronaldoa. Ja nykyään se on kattonut vapari. Okei. Okay, joo, ja se on, se seuraa Habibi. Aa, yes. Me ollaan samassa tiimissä nyt sun mutsikaan. Eilen mä olin siinä autossa, mä ajoin, tiedätkö, menin siskon luo. Ja sit se on mulle, että Omran, tiedätkö, että Habib musta tuntuu ottelee sen irlantilaisen kanssa. Sit mä olin, kuka kertoo, se oli kuka on aina kännissä. Aa, mä olin Conor. Se oli, joo. Sit mä olin, okei, sit se oli, Omran, tiedätkö, että Habibin joku serkku hävisi UFC:n matsin. Mä olin, äiti, mä en seuraa noita. Joo, se hävisi joku pari viikkoa. Joku Abu Bakr, eikö se? Joo. Sitten se oli mulle, tiedät sä, että on joku Umar Nurmagomedov, että sekin on sille suku. Mä olin silleen, että oikeastaan, äiti. Mä olin oikeasti, että mä olin silleen, että okei, äiti, puhun mieluun sun pojasta. Eiks niin? Sitten se oli, tiedät sä, että Habibin isä on maailmanmestari tässä ja tässä. Sitten mä olin silleen, äiti, please lopet, mä enää jaksaa. Siis tietää kai enemmän kuin mä siitä. Just hyvä. Sun mutsi on tosi sulainen. Se on oikeasti paras. Mitä, no nyt kun me puhutaan Khabibista ja Khabib tai Habib on itse asiassa varmaan mun lemppari UFC-ottelija. Se on niinku se syy. Khabib ja Conorin matsi oli se, mikä niinku sai mut kiinnostumaan. Siinä oli niinku hyvä draama. Se oli niinku leffa, tiedätkö? Ihan niinku se olisi käsikirjoitettu, tiedätkö? Ja sit se on niinku ikoninen. Mä sanoisin, että se on UFC:n yksi semmoinen matsi, mitä ei ikinä tulla unohtaa, tiedätkö? It's like Hall of Fame-matsi, tiedätkö? Se oli niin iso juttu. Se oli niin iso juttu, se nosti UFC:n
eri tavalla niin, ylös. Niin. Connor tulee nyrkkeilystä, tai oli siinä nyrkkeilymatsissa 2 vuotta niin, taukoa, teki hyvää rahaa ja sitten se vaan halusi egoilla, tiedätkö? Jep. Ja 2 niin eri kontrastia, tiedätkö? Jep. Ying ja Yang tapaa toisensa, niin sanotusti. Ketä on sun lempiottelija, tai ketä sä fanita, tai niin, mitä sä haluat sanoa tän, tai... Mä en fanita ketä ottelijaa. Okei. Okay. Ja mulla ei ole lempiottelijaa. Mm. Mut varmaan mä en... Mun frendit tietää ja mun treenikaveritkin. Mä en seuraa otteluita. Joo, okay. Vaparimatsia tosi harvoin. Mm. Mikä on tosi outoa. Mut matsi, mitä mä katon, mistä mä tykkään ihmisistä, Issa Adesanya. Joo, mä arvasin, että se on, koska sä puhuit siitä, että sä vaihtelet tyyleen. I yes. like that. John Jones, Corsi King. Yeah. Stephen Thompson. Yeah. Mä tykkään siitä, että mä tykkään sen tyylistä, on hyvä äijä kaikki. Ja... Joo, noin on aikalainen. Että noin on ne, ketä mua kiinnostaa eniten. Mm. Koska mä tykkään Habibista ihmisen. Mm. Se on tiedät, hyvä ihminen. Sen tyyli on oikeasti tosi hyvä. Vaikka se on niinku ihmisille tylsää, mutta sitten kun sä tiedät jotain, sä oot silleen, että vau, että oikeasti toi on jotain next leveliä. Mutta noin on varmaan ne, ketä mä seuraan eniten. Isada Sani on nyt se ykkönen, pakko myöntää. Miten sä sanoisit, nyt mä otin tunteisiin, kun sä sanoit, että sen tyyli on tylsä. Mutta onko se, tarkoitat sä sitä, että semmoinen peruskatso, joka ei tiedä mitään lajista. Joo. Se, kuka tulee silloin juomakädessä, haluaa nähdä vaan verta. Se on silleen, että toi on niin tylsä, että lopetat toi halaaminen. Se on tolleen. Mutta sitten kun tietää, sä oot oikein, että wow, that's something, that's next level. Toinen nimi, mikä mun pitää droppaa, on toi... Zubaira Seki. Nurmago Sharipov. Se on kova äijä. Siis tiedätkö, missä mä tykkään, kun se tekee niin outoja liikkeitä. Esimerkiksi ne kaadot, se pysty on ihan hullu. Se on niin iso sarja. Se on pitkä äijä. Se on iso ja... Talentti, tiedätkö. Se, että sä uskallat vetää jotain outoa siellä, niin. Tiedätkö, niin kuin cages. Niin kuin, ne vie niin kuin... Niin iso panosmatsi, se vielä tommosia, ne toimii vielä, mikä on silleen... Mutta kyllä sä missaat vahingossakin. Niin se on aika paha sitten. Joo, ja tai siis jos sä mietit silleen, että joku, sä saatat, kato pystyssä, sulla on varaa mokaa. Niin. Sä voit ottaa muutaman iskun ja sä et kuole, tai ellei ne ole... Riippuu niinku, vasta sitä. Niin, ja riippuu niistä iskuista. Mut sit painissa, jos sä mokaat, niin sä aika nopeasti niin. Valot kiinni, tiedätkö? Ja se yksi juttu, mikä siinä on, mikä ei ole nähty dagestanilaisissa. Se on hyvä pystys, se on hyvä matos. Mun mielestä toi on sitä uutta juttua, mitä Vapari alkaa tuomaan. Että oikeesti on high level. Se vie porukkaa alas kuin mikäkin painia. Se painii ne niinku Habib melkein. Tiedät, se on iso juttu. Sit pystyis ne vetää, se vetää kaikki turpaa. Se miksappaa kaikki. Se on oikeesti semmonenkin, ketä mua kiinnostaa. Zubaira. Zubairakin oikeesti on... Mikä se on? Yksi on Zubaira. Zabit. Zabit, ei, ja. Sorry. Zabit. Zabit, joo. Ei, shame on me. Zubaira. Nyt mä me... Koitetaan Zubaira on se toinen. Toinen, joo, joo. Se, kuka hävisi. Nyt mä menetin, tietysti, mun chanssiin. Mä halusin niinku oikeasti kommenteittaa noin UFC tai ylipäätänsä MMA. Nyt, tietysti, kun vielä mä tein tämän virheen, niin... UFC Helsinki on vielä. Tämä on tämmönen henkilökohtainen kysymys. Ja. Miten sä... Sä seurasit mua ekaksi Instagramissa. Mä kerron lyhyen storyn, mun side of the story, sit sä saat kertoa sun. Mä katsoin silleen, että okei, joku seuraa mua. Ja sit mä aina käyn katsoa, että millaisia ne profiilit on. Onks ne jotain feikki profiileja vai onks ne oikeat profiileja. Jos ne on oikeat profiileja, niin, ja jos mä huomaan, että ne on Suomesta, niin mä yleensä follaan backiin. Vaan sen takia, että on niinku kiva tietää, että millaisia jengiä. Sit mä oon silleen, wow, tässä on äijä, tää potkii hyvin. Tää, niinku, mä oon silleen, sitten mä kelasin, että tää on vaan joku treenaaja. Tiedätkö, joku, joka vaan treenaa. On hyvä, tiedätkö, on ihmisiä, jotka on high level, mutta ne ei niinku ottele, tiedätkö, sellaisiakin on. Ja sitten yhtäkkiä mä huomaan, että okei, jäbällä on otteluit ja tiedätkö, niinku, erilaisia yhteistyöjuttuja. Sitten mä oon silleen, että okei, this ain't like a normal guy, tiedätkö, that he's doing something different. Tiedätkö, sä oot tekemässä jotain, mitä muut ei tee. Sitten mä oon silleen, wow. Ja sitten mä muistan, että mä pistin jonkun IG-storin ja sitten siellä heitti jotain silleen, että hei, mä ootan sun next episodeja, tiedätkö, innoillaan tai tälleen. Mä oon silleen, what the hell man, it meant so much for me. Like, mä olin vaan kikseis. Mä olin vaan silleen, wow. Että oikeesti joku kattoo mun juttuja, tiedätkö, mitä tää on. Miten sä päädyit mun Instagram-sivuun tai YouTubeen? Tell us the story.
Instagramissa. Mä en muista, kuka sheeras, mut jotain siitä muistan. Mä itse asiassa kommentoin just siihen, se kaveri, kuka käveli Suomen läpi. Joo. Se oli mun mielestä yksi niinku kovimpia äijiä, mitä mä oon niinku haastatellut. Joo, ja sitten sponsille. Shout out to Don Christian Ramsey. Christian. Äijä kävelee. Äijä tykkää kävelee. Mestoista toiseen. Anyway. Sitten mä olin nähnyt just se päivä. Mä en ole nähnyt vielä sitä videoa, mutta sitten mä näin sun profiili. Sitten mä olin sanonut, että okei, nää käy näköjään myllyssä tekee näin. Sitten mulla on oikein podcastia, mulla on oikein respektiä, että se yrittää tälleen. Tää näyttää hyvää, että sä yrität grindaa jotenkin. Sitten mä olin, että mä dikkaan tästä jutusta, mitä sä teet. Sitten mä olin sanonut, että joo, pitää supporttaa. Sitten mä vaan painan, että seuraa. Ja sitten kun sä aloit tekemään niitä juttuja, sitten tuli toi juttu. Mä olin silleen, että vitsi koe, että mun on pakko katsoa toi. Sitten mä vaan kirjoitin, koska mä olin innoissa, mä olisin nähdä, mitä siitä tulee. Ja ne podcast näytti niin kiinnostavilta, että mä olin silleen, että se pakko, koska tommonen tarvitaan Suomeen. Tommosia ei oo. Ja sit se oli vaan niin hyvä, kun näkee, että koska mä tiedän, että mä tykkään, jos joku supporttaa sua, sulla on enemmän motivaatiota tehdä sitä. Yeah, it means the world. Se on oikeasti hyvä niin tunne. Ja ei tarvitse aina egoilla. Moni Suomessa egoille, me ulkomaalaiset. Miksi me ei vaan supportata toisiin? Ja sama suomalaiset pitää supportata toisiin. Oikeasti, jos joku tekee hyvää asiaa, vaikka te on puheenväline, supporttakaa. Joo. Tehkää tätä. Et ei tarvitse aina olla semmoinen... Se ei ole raha. Jos se mä supportaan, jos mä laikkaan jäbän juttuun, jos mä sharean jäbän juttuun. Se on niin pieni juttu ihmiselle. Mä en menetä rahaa siitä. Et menetä mitään. Mä en menetä mitään. En vaikka sä et noticea sitä, vaikka sä et sharea mua, mut Shaban yleensä niinku sharea. Jos mä niinku jaan sun postein, niin sä yleensä jaat sen silleen. Joo, much love and respect. Mut vaikka sä et tekis sitä... Tiedätkö, mä haluan olla se, joka lisää arvoa muille, tiedätkö? Mä haluan antaa ihmiselle. Ja sitä kautta sä pääset ylöspäin ja sä huomaat, että jossain vaiheessa ihmiset haluaa olla sellaisen äijän kanssa, joka tuottaa lisää arvoa toisille, tiedätkö? Pitää olla respekti aina. Miten me saadaan tää kulttuuri eteenpäin tämmöset niinku... Musta tuntuu, se pitää vaan tulla. Mä sanon tän kaikille. Joo. Kaikilla mamuilla Suomessa. Okei. Okay. No niin kuin... Jos sulla on oleskelulupa tai ei, kuuntele silti. It doesn't matter. Onko sulla papereita vai ei? Just listen. Monet ihmiset Suomessa. Yeah. Mä oon sitä itse Helsingissä, tullut aika paljon porukkaa. Ne kattoo, mitä sä teet. Kyllä tiedät, kuka kattoo sua kukaan. Ei sä tiedät, kuka tietää sua ulkon, jos ne kattoo sä tiedät. Tietääkö sua vai kattooko se siltä vaan? Ensinnäkin me ulkomaalaiset. Nyt te sanotte, että mä tarkoitan kaikki ei, mutta suurin osa, ja kaikki on varmaan samaa mieltä, että ulkon me kävellään. Mä kävelin sitten joku ulkomaalainen katsomaan sillä tavalla, että kato alas, tiedätkö? Sitten mä oon silleen, että miksi pitää olla tommonen? Tiedätkö, mä olin Lontossa, mä olin Irlannassa, kaikki on mukavia sulle, ne hymyilee sulle. Ne ei katso sua, sä kävelet täällä jossain studies, itiksessä ihan missä vaan. Jokainen katsoo sua silleen, että vähän niin kuin sä et ole kukaan. Teet silleen oudun katseen, sä huomaat sen. Tai sitten ne tietää sut ja ne esim. Moikkaa sua. Tai sitten ne tietää, mitä sä teet. Ne louki supporttaa sua, mutta ne ei uskolla vaan näyttää sitä. Ne on varmaan silleen, että jos mä painan, että sä follaa, niin omran ei varmaan follaa mua takaisin. Ne alkaa egoilee, mikä on aika iso juttu. Niinku ulkomaalaisille nykyään. Ne egoilee niin paljon, että joo, tätä ja tätä ja tätä. Kaikki haluaa, että niitä seurataan enemmän ja ne seuraa vähemmän, että se IGS. Mutta se ei ole vaan se on oikeasti, että me pitää supportata toisiin. Että me ainakin, me ulkomaiset Suomessa päästään jonnekin, meidän pitää omassa piireissä supportata toisiin hyvin. Muuten siitä ei tule mitään. Koska tämä maailma on vaan semmoiseen suuntaan, jokainen katsoo sen omaa perset vähän niin kuin sanotaan. Mutta meidän pitää vaan supportata toisiin ja oikeasti tehdä. Ja eikä olla semmoinen tunne, että mitä jos mä painan folla ja se ei folla, mutta onko toi niin paha juttu, että jos mä näen sen ulkoa, että se on niin paha juttu, että mä oon mennyt follaan tota. Ei, se on normaalia. Se ei maksa teille mitään, se on vaan yksi painike. Tää autti niin paljon moniikin.
Oikeasti, koska meitä on niin paljon Suomessa, niin paljon junnui ja niin paljon seuraa, varmasti niin paljon seuraa sua ja muakin seuraa niin paljon ja sitten vielä enemmän seuraisi ja ne seuraa, mutta ne ei oikeasti näytä sitä supporttia, mutta ne tekee sitä silleen stalkerimaisesti, mikä on tosi väärin, miksi me pitää olla tolleen. Ja te ette voi luulla, esimerkiksi te avatte mun tai muutoinkin Instagramin, sitten näette, että vittu mikä ylimielinen äijä. Te ette voi judgea kuvasta videosta, se ei mene tolleen. Te oikeasti pitää tuntea sen ihmisen. Ja älkää luulko, jos te olette jossain tai teette jotain ja tuutte ihmisille puhuu. Et esimerkiksi mä tuun sulle puhua ulkoon, että vitsi mä tykkään sun jutuista ja näin. Et sä et katso mua tälleen, että sä tuut, sä halaat mua, Mä oon tosi kikseis. Jos joku tietää mun jutuista, mä oon sillä, really? Joo, se on hyvä, että se fiilis. Niin meidän pitää vaan, se on sun support, you know? Siis kaikki menee paremmin, päästään kaikki ylös. Ja se on, kun yksi näyttää toiselle, se on just näin. Yksi näyttää toiselle supporttia, se toinen tekee toiselle, toinen tekee toiselle. Se jakautuu. Siinä ei oikeasti kestä kauan. Jokainen. Sitten me ollaan ihan eri tasoa. Ja mikä on oikeasti hyvä juttu meiltä. Jos jokainen meistä voi hyvin, se ei vie sun hyvinvoinnista mitään pois. That's it. You know, it's not, se ei ole niinku raha silleen, että okei, nyt sulla on 5 euroa, mä otan 5 euroa, joo, ja nyt mulla on 5 euroa, sulla ei ole mitään. Sitä. Vaan se on enemmänkin, että jos kaikki me voidaan hyvin, oikeasti se on niinku kaikille hyvä. Jos kaikki bisnekset voi hyvin, niin talous voi hyvin, ja silloin kaikilla on hyvä olla. Mut se ego ei saa olla liian. Ei saa olla liian egoilija. Kaikilla on rajansa. Mä uskon siihen, että me kaikki ollaan vähän niinku hulluja omalla tavalla. Tai silleen, kun me ollaan meidän kännykän kanssa. Niin. Tiedätkö? Ja sit kun sä näet maailman kännykän kautta. Joo. Niin sit se luo sulle oma mielikuva asioista. Niin kuin mä puhun myös itsestäni. Joo. Ja sit niinku silleen, että okei, toi ei enää kato mun storya. Well, F him. Well, F her, tiedätkö, että kuka sä luulet, että sä katso mun storya, hä? Mutta voi olla, että se oli vaan töissä, voi olla, että sillä ei ollut aikaa, voi olla, että sä et vaan tullut sen feediin. Sä et vaan voi miettiä yksisuuntaisesti, tiedätkö, mutta oikeasti miettiä silleen, että ei aina kaikki voi olla näin. Se on aina vähän siksatkin. Ja meidän arvo, tiedätkö, niin kuin, ei ole se, että monta tykkäystä me saadaan. Meidän arvo ei ole. Mutta oikein on tosi mielenkiintoista, että ihmisenä me halutaan näyttää ulospäin, mitä me toivotaan, että me ollaan sisällä. Älysemmin meinaan. Mä toivon, että mä oon sisällä, että sanotaan, että mä oon uskovainen ja rehellinen ja tällainen asia. Ja sitten mä yritän todistella sen ulkoa päin. Mutta tälleen vähän vanhempana henkilönä, mä sanoisin, että kannattaa keskittyä siihen sisäiseen, että kaikki on kondiksen sisällä. Kun sä oot sisällä ja ulkoa saman, niin sit, you know, kaikki on hyvin. Sun ei tarvii miettiä sitä. Ja usko itseäsi, mikä on tärkeä juttu. Jos sua... Miten, mä haluaisin kysyä sulta, koska sun pitää uskoa itseäsi tosi kovaa. Sun pitää uskoa itseäsi, että sä voitat sen tappelun. Jos sä mietit sekuntia, että sä voit hävitä, sä voit häviä jo täällä ennen kuin sä hävit matsin. Right? Miten sä sanoisit niin kuin nuorille? Ja mä huomaan, että niin kuin mä toivoisin, että kun mä olin nuori, että joku sulisi kertoa mulle how to be confident man, not cocky, but confident, it's a good guy. Semmoinen, joka niin kuin puolustaa itsensä ja puolustaa heikompia. Niin miten sä sanoisit jollekin 13-14-vuotiaalle nuorelle, että how to gain that confidence, tietsä? You're very insecure and you have all this pressure, tietsä, from outside world. Musta tuntuu, se on... Miten sitä treenataan? Mikä se on? What is the secret sauce? Tell us. Se on se hummus. Se on hummus jäni. Ei itse. Se on, sitä tietysti voi treenaa. Tiedät, jotkut tekee sitä silleen, että ne menee tekemään kamppailuja ja hakee sitä sieltä. Et joo, nyt mä osaan puolustaa itseänsä. I'm good. Toi toimii, tiedätkö? Varmasti. Mut ennen sanotaan, me ollaan ulkona. Ollaan stadissa. Siellä on yksi ihminen. Yksi äijä kiusaa sitä. 1000 ihmistä kävelee, ei tee mitään. Niin, miksi ihminen yleensä se menee näin? Ihminen vaan ajattelee näin. Se on silleen, että jos noi ei mene, mäkään en mene, ei ole mun asia. Mä lähden pois. Että ei, mä en auta tota, se on maassa, mä lähden. Saadat ihmiset lähtee, mäkin lähden. Ei. Miksi sinut seuraa ihmisiä? Jokainen on erilainen oikeasti. Jos sä oot semmonen, kuka oikeesti haluaa mennä, mee, näytä. Älä oo semmonen, kuka on sille, ei vitsi, on so like uncomfortable, you know? Like going there.
sun pitää vaan mennä ja näyttää sitä. Oo se erilainen ihminen. Älä oo sama kuin lauma. Koska se on aina näin. Jos on jotain ulkon, ja sit se lauma ei tee tätä. Mm. Ja sä teet, niin sä tunnet, että vitsit, no ajattelee musta niin pahaa. Sama kuin porukalla, kun on ulkon, yksi polttelee. Mm. Sit se kiertää. Sit sä oot silleen, vitsi vaikea sanoa ei, eiks niin? Mm. Mut toi on just sitä. Jos sä teet tota, ensinnäkin sun self-confident, ja ei varmaan saman päivän, mutta sitten kun menee vähän aikaa, sä oot silleen, että vitsi, mä oon kova äijä, mä tein näin ja näin ja näin. Mä en mennyt tohon, mä autoin tätä. Se on hyvä juttu. Ja ihmiset huomaa. Joo, ja ihmiset huomaa. Mm. Ja sitten, mitä mä sanoin itse asiassa yhdelle tärkeälle henkilölle eilen. Mm. Shout out to tärkeälle henkilölle. Tärkeä henkilö, joo. mä sanoin sille, että ihmiset on tämmösiä. Se mun tuli blackout. Ei, it's fine, it's fine. Sä olit puhumassa sille tärkeälle henkilölle, ja sä kerroit, että millaisia ihmiset on. Miten ihmiset toimii yleensä? Joo, mä sanoin sille näin itse asiassa. Että jos me ollaan porukas, mun jätkäporukka, ihan sama mitä. Me ollaan, me istutaan jossain meren ääreen, ne juo, ne polttelee, ihan sama. Sanotaan, että tää ihminen ei tee tätä asiaa. Sanotaan polttelee vai ihan sama juomista, käy baareissa. Sitten se toinen porukka, niitä on 4, ja sitten se on yksin. Sitten se on silleen, että se on sisältä silleen, että vitsi, mä en halua tehdä tätä, mutta kun nää haluaa, mun on pakko mennä. Sitten tulee se, että mitä sä teet. Mä olin silleen, että sä meet, kaikilla on hauskaa, kaikki on fine, mutta loppujen lopuksi sul ei tule ole niin hyvä olo kuin niillä, koska ne tekee sitä. Eikö niin? Koska loppujen lopuksi sobriety, siis se, että on selvinpäin ja on hyvin nestettä, ruokaa ja kaikki, se on niinku paras fiilis. Se on parasta. Niin. Sitten mä olin silleen, mutta jos sä sanot, että ei, mä en halua. Siinä sä voit tuntea, että ne pitää sua pelleen. Se on yleensä tolleen. Mutta mä voin yhden sunkaan bettiä, että ne on sitten joku päivä kolmista, että vitsi, tää muija on kova, että sä sanoo ei. Että respekt sille, että se on oikeasti hyvä muija, että se tekee näin ja näin ja näin. Tai äijä, tiedät sä. Että se oikeasti osaa sanoa, että ei, mä en tee tätä. Ja sit mä tiedän tän. Mä oon ihan varma, että sit porukasta alkaa tulla niitä henkilöitä esiin. Ketkä alkaa sanoa sitten, koska se jakautuu. Se on semmoinen supporttaminen, tiedät sä. Se jakautuu. Joo, sit alkaa porukka uskaltaa. Ja sit tulee se self-confidence. Kun yksi tekee, sit se toinen tulee. Kun sä oot silleen, että yksi tekee, me konnaltaan puhuttais, että vitsi, tää ei tullut tähän paikkaan, että tuo on niin hyvä ihminen, respekt silleen, se usko sanoo. Sit sieltä tulee uusi esiin. Tajuut se, koska se dikkasi siitä, mitä siitä sanottiin. Ja vaikka se ihminen, kuka sanoo, että ei, ei huomaa sitä, mutta ihmiset huomaa. Ja mikä on tärkeintä? Onhan se, mitä ihmiset sanoo, vaan se, mitä sä tunnet sun sydämesi, että sulla on kaikki hyvin, mä en tehnyt tuota juttua, mulla on kaikki hyvin. Se on tärkeintä. Sä oot 10/10 sisältä ja ulkoa, tiedätkö? Että sun ei tarvi esittää mitään. Ei mitään. Sä oot vapaa. Sä vapautat itteesi tietyllä tavalla. Mulla on paljon frendejä, ketkä tekee, tiedätkö? Paljon paikoissa. Mutta mä oon semmoinen, ne tietää mut. Ne tietää jo aikoin sitten, mitä mä teen. Mä aina sille, että jos ne tietää, ne edes pyydä mua enää, koska me ollaan erilaisia. Ja mä meidän pitää uskoa. Mä en ole mikään enkeli, tietysti. Kuka ei ole enkeli, mut omalla tavalla. Ja sulla on omat rajat, sulla on niinku omat asiat, mitä sä tiedät, mitä sä haluat. Välillä niinku, se on vaan karu fakta, että niinku, välillä pitää verkostoitua ja käydä näyttäytymässä paikassa ja niin edelleen. No, mäkin itse niinku käyn näyttäytymässä silleen, että hei moro, mä oon tässä. Mut tiedätkö, se on silleen, sä tiedät sun jutut. Joo, mä tiedän mun jutut ja mä tiedän, että milloin niinku, ei ole enää fiksua keskusteltavaa, milloin pitää lähteä pois. Se on yleensä se 11 aikaa, tiedätkö, 10-11 aikaa. Siinä vaiheessa huomaat, että okei, tää keskustelun laatu ei ole nyt enää sellaista, niin, mikä niinku hyödyntää ketään. Nää on nähnyt, mut I can leave, tiedätkö. En tiedätkö, niinku se, että et, look, ihmiset tekee omia päätöksiä, mut sitä mä oon aina miettinyt. Miten jengillä on energiaa? Viikon jälkeen viikko, niin kuin 4 aamulla lähtee jostain mestassa, oot 5-6 himas. Like, I don't get that. Koska tiedätkö, niin kuin, jos sä maksaisit jolle kuinka paljon rahaa, pitäisi olla iso summa, että mä tekisin ton sulle. Tiedätkö, mä meinan, että mä oon 4-5 asti jossain. Se pitää olla Khabibin matsi tai joku tämmönen, että mä jään niin, että sä valvoa, että milloin tulee. Niiltä puuttuu jotain. Spiritual. Voi olla, tai sitten jotain muuta. Tai sitten ne yrittää hakea
olemalla tässä paikassa jotain. Mm. Koska jokainen, jotain ne saa sieltä. Joo, koska jokainen ihminen tekee jotain ja sillä on syynsä. Mm. Esimerkiksi me mennään syömään, koska siellä on hyvää ruokaa. Eikö se? Jokainen tekee jotain. Mm. Mut kuka on ihmiset, jotka tykkää bilettää, tiedätkö? Mm. Eikä bilettämisessä ole mitään vikaa, kunhan kaikilla on rajansa. Joo. Mä en tarkoita, jokainen käy, mä käyn, kaikki käy, mutta jokaisen, mä tiedän omat rajat, sit kun on näin, mä lähden pois. Chap, kaikki on hyvin. Mutta sitten jotkut ihmiset menee sinne jonkun jutun takia, mikä tekee niille pahaa. Se on paha niille, ne tietää, mutta ne tekee, koska ne haluaa näyttää. Mä en nyt ala puhu paljon, mutta se on aika, se on yleensä ihmisille vaan näyttöä. Validation, recognition. Joo, vähän niin kuin noin. Ja mun mielestä, että jos pääsee sellaiseen tilaan, että ei tarvi saada sitä validiteettiä, niin ei tarvi saada sitä niin kuin tunnistusta. Että sua ei kiinnosta. Sua ei kiinnosta. Se on semmoinen tietynlainen vapaus. Niin. Sä vaan voit olla just sellainen, mitä sä haluut. Sun ei tarvi olla niin kuin yhtään enempää tai vähempää. Mutta totta kai tulee tilanteita, jolloin pitää tuoda sitä esille. Mutta jos on jatkuva semmoinen paine, sun takaraivos, että hei, nyt mun pitää jotain tiettyä imagoa yllä. Se on näin. Sanotaan, että sä oot sottumon ihminen. Sitten tulee 4 äijä, ihan erilaisia kuin sä. Mutta sä oot niitten kanssa jostain syystä. Sitten sä alat muuttua niitten vuoksi, sun tulee epämukava olla. Sitten sä oot silleen, että vitsi, että mä en... Sanotaan, että mä oon feimi. Sitten sä silleen, että tää ei oo vaan mun. Että miksi mä esitän tätä? Että aina kun sä tulet himaan, sä vaan oot masentunut, sä et oikeesti happy, sä oot itten kanssa, sä feikkaat kaiken. Sitten ei oo mitään hyötyä loppujen lopuksi. Sä otat ittees siinä, sä otat ketään muuta. Että toi on se sit self-confidence, että sä uskallat olla oma ittees, feimeiden, muiden, erilaisten ihmisten edessä. Kaikki loppuu aikanaan. vitsi, tähän loppuun, onko jotain jäänyt sanomatta, mitä sä halusit sanoa, tai tuleeko sulle mitään mieleen, mitä sä haluat sanoa tähän loppuun? Mä haluaisin sanoa, että mitä me tuotiin esiin tuosta supportamisesta, että oikeasti näyttäkää sitä, ja se on hyvä, koska aina on hyvä näyttää supportia jollekin. Kuuntelin, jos sua ei kiinnosti koko aihe, älä edes häirinny, ei sun tarvi, mutta jos sua kiinnostikin vähän supportaa, se on hyvä. Ja se on sulle hyvä tulevaisuus ja kaikille muille. Ja sä nähdään missä mitä. Ja meidän pitää näyttää show some love, tiedät, toisille. Ei tarvitse olla aina semmoinen, että mä haluan olla kovempi äijä. Ei, pitää hyväksyä se. Jokaisella on oma juttu, missä on hyvä. Ja me tarvitaan toinen toisemme, tietysti. Ja oikeasti tarvitaan, joo. I mean, look. Mä oon puhunut tässä aikaisemmassa klipeissä kanssa, että jos ei olisi yhteistyötä maailmassa, niin meillä olisi banaania täällä, meillä olisi kahvia täällä, tietysti, meillä olisi... Toyota täällä, tietysti, elämä olisi tosi kurjaa kaikille, so you know, it's not, tietenkin resurssit on aina rajallisia, mutta raha ei ole aina se ainoa resurssi. Yeah. On muita resursseja, mun hyvä käytös on yksi resurssi, tietysti, toisten huomioiminen ja kunnioittaminen, ja se ei maksa mitään, ja sä saat itse siitä hyvää irti, right? It's all about respect, ja to on niin kuin, mun mielestä tosi tärkeää, että niin kuin as a MMA fighter, sä sanot just tollaista, että et supportaa ja respektaa toinen toista, koska monesti niin kuin, se on valitettavaa, että joiltain MMA-tyypeiltä tulee sellaista erilaista narratiivia, että mä tarvitsen ketään, mä vedän kaikkia turpaa. It's not about that. Ei. Ja itse asiassa, mikä on hauska, että multa on kysytty paljon. Mikä oli hauska kysymys kerran, kun kysyin muut, että miltä tuntuu, mä voitin silloin sun mestaruuden silloin junnuna. Sitten mä olin, sit mä istuin, sit se oli, että Omran, että miltä tuntuu kävellä tuo, ja sit tiedät, että sä oot Suomen kovin. Sitten mä aloin nauramaan, että mä en ikinä edes miettinyt, tiedätkö, koska ei noin käy mun pääs. Sitten mä olin siitä, että oikeesti se on ihan sama. Että mä en mene ulos. Sitten sitä joka päivä. Varmaan nuoren, silloin 15-vuotiaan, tykkäs mennä ulos. Aha, tulee tätä actionia vähän ja näin. Kaikki tekee tuota. Mut sitten tätä joka päivä, sä et oikeasti enää edes jaksa. Sen takia sä näet jonkun. Mun ei tarvitse pruffaa kellekään. Jos mä ollaan nyt ulkon, sanotaan jossain, ja yksi tulee, kaksi, kolme tulee vittuillaan mulle, niin ei mun tarvitse pruffaa kellekään. Mä tiedän jo itteeni. Mä tiedän, mihin mä pystyn. Kaikki hyvä sulle, kaveri, että nähdään. Mutta ennen varmaan ei olisi käynyt tolleen. Ennen varmaan mä alkaisin, tiedätkö,
mä vaan kilahtaisin jotenkin. Mm. Mutta se riippuu aina, mitä ihminen tekee. Se on niin moni eri asia. Mä en ikin koske suhun, jos et koske muun. Mm. Se on näin. Ja se juttu on, että... Mikä se kysymys oli? ei ole mitään kysymystä, että tämä on vaan pour your heart out, tietä. juttu on, että ei tarvi, vaikka kuinka kovaa tuolla tappelee tai missä vaan, olla ulkon ja tuoda sitä asiaa esiin koko ajan. Mm. On paljon ihmisiä, ne on hyvin jossain asioissa, tiedätkö? Sitten on silleen, että joo, ne moikkaa sinua, sitten ne alkaa puhua sitä asioita, ne haluaa tuoda itsensä esiin. Ne luulee... Että kaikki kiinnostaa yhtä paljon. Ja sitten mikä se juttu on? Ne luulee, että jos mä nyt sanon, että mulla on yritys, mun menee hyvin, mä saan erilaiset respektiä. Kaveri, moikkaa, kuka sä oot? Kuinka paljon rahaa sulla? Kuinka kova sä oot? Siltä on, että sä respektoit mua, mä respektoin sua. Exactly. Se ei lisää, jos sulla on 1 000 000 euroa. Mm. Se ei lisää yhtään. Jos sä teet jotain väärää ja sulla on, ja sä oot kuka vaan, mä tuun sanoa sulle suoraan, tiedät, että asia on näin. Ja toi on yksi juttu, mitä ihmiset paljon tekee, ne menee harrastaa vääristä syistä. Ne menee harrastaa sit, no aikuisia miehiäkin, sitten ne kävelee jossain, sitten alkaa, että se olisi silleen, että I feel like a boss, kun ei voi koskea mun, hei! Mä harrastan tätä. Kun sä oot. Tuo on väärin. Silloin kun joku tulee asenkaan tai puukonkaan, niin silloin se harrastus ei oikeasti enää merkitse mitään. Se on yksi asia. Ja niin kuin sä sanoit, että monilla on väärä syy, miksi ne tekee sitä. Että monet hakee vaan sitä validation. Naisi, tai sitten... Joo, tai tiedätkö, meillä on se aina yksi frendi silleen, että anna näytä uuden movin. Okei, okay, I'm that guy. Ja mulla on silleen pari frendi. Hyvä frendi. Se yksi ei treena yhteydessä. On. Mä keksin uuden liikkeen. Mulla oli mitä liike? Se oli kuka MMA fighter ei voi tehdä, tiedät sä, vastaavien. Mulla oli, no mikä? Se näyttää, että mä vaan alan naulaa. Lopeta, ei. Älä. Jotain Krav Maga juttui, tiedät. Ah, no Krav Maga, tiedät, se on sellaista, että ei edes mennä siihen. Se on hyvä, jos naiset käyttää sitä, että pääsee niinku pakoon jossain tietystä tilanteesta. Ja naisille, mikä on hyvä? Jyytsu, joo. Joku Blue Belt Jyytsu olisi hyvä, niin kuin tietää vähintään. Firasabitti. Firas on kova. Sitten on toinen, oliko se Dan Aaron, mikä se joku... Dan Hardy. Joo. So why wouldn't you use 50% of your body? Tietä leg locks ja niin edelleen. Mä ainakin tekisin, jos mä menen naimisiin mun tulevan vaimon, niin kyllä mä antaisin sille jotain, että treenee, että se on sen mitä sä, koska nykyään ei tiedä, mitä tuolla käy. Kaikkea tapahtuu. Joo, mä ainakin sama juttu, että kun mä menen naimisiin, niin mä toivoisin, että niinku mun vaimo harrastaisi niinku lukkapainia tai jyytsuu, tiedätkö? Ihan alkujyytsu, tiedätkö? Ei siinä kestä kauan. Ja sit mun mielestä myös hyvä niinku jyytsutreeneissä on se, että okei, sanotaan, että sä oot kokeneempi kuin minä, mutta me voidaan vetää aika semitäysiä. Sä voit niinku sanotaan, että okei, sanotaan, että mä oon niinku, mulla on vähemmän voimaa. Sä voit pistää sille saman verran vastusta vastaan. Ja sit se ei ole aina, totta kai koolla ja painolla on tosi paljon merkitystä niinku painissa, mutta jos sä oot tosi tosi tekninen ja tosi tosi hyvä, niin sä voit oikeesti niputtaa äijii. Helposti. Ja muijat voi niputtaa niin kuin äijii ihan helposti. So, se on semmonen laji, joka pistää sut, tiiä, että se it humbles you, tiiä, että sä oot silleen damn, että anything can happen. Joo, ja viimeinen, niin kuin, yksi asia, niin kuin, mitä mä halusin kuunnella tai niin kuin, kuulla sulta, tuli heti alussa se, että se taputtakaa. Silloin kun sä sparraatte, taputtakaa, it's fine. Aika ottako sitä. Se ei ole osa teidän identiteettiä. Jos mä oon väärässä, se ei tarkoita, että mä oon kaikissa asioissa väärässä, tiedätkö? Se on vaan mä oon siinä tietyssä asiassa väärässä ja mä kasvan siitä, right? Mutta anyway, give it up for... Lebanese Gorilla, we wanna see you there. Hei, Suomen representaatio UFC ei ole enää niin kova. Tiedätkö, viimeiset pari ottelua. I'm not gonna drop names, obviously, my love for everyone. Mutta ei ole mennyt silleen, miten me ollaan toivottu, me ollaan päästy torille ja niin edelleen. Mutta niin kuin mä oon sanonut IG-postissa, Jaba niin kuin upcoming star. Ja I really hope, you know, all the best and best for you. Ja sit kun sä oot siellä ylhäällä, niin ota mut messiin, me sit tekee jotain hienoja blogeja vaikkaan, niin it would be sick, man. Kiitos, että pääsit tulemaan. Kiitos sulle. Ja tää on paikka, minne sä voit anytime, jos sulla on jotain storeja, mitä sä haluat droppaa, niin I'm your man. It's all about representing Helsinki,
putting Helsinki out there, putting Finland out there. Ja sit myös se, että meillä on niin paljon talenttisia nuoria, tiedätkö, suomalaisia ja maahanmuuttajataustaisia suomalaisia, tai miten tämän nyt haluan sanoa. Et se on iso kunnia, että mä pääsen niinku puhumaan heidän kanssa ja viemään heidän tarinoita eteenpäin. Kiitos suuresti sun ajasta, Omran Shaban, a.k.a. The Lebanese Gorilla. Ja onnea tulevaisuuden haasteisiin, tuleviin otteluihin. Tee Suomi ylpeäksi, tee Libanon ylpeäksi, ihan mitä sä haluat representtaa. Tee kaikki Suomen mammut ylpeäksi, you know how it is. Ja jos sä haluat tietää lisää Shabanin tekemisistä, käykää ihmeessä follow Shabanin Instagramiin, joka löytyy tästä näytöstä. Other than that, stay blessed ja nähdään ensi vuonna ehkä. Tää on varmaan mun viimeinen Khan Vision tälle vuodelle. That being said, stay blessed, nauttikaa ja haastakaa ittenne. You know how it is, Khan Vision style.